Mitä puu? Olen se, mitä minä etsin. Voi, en voinut aavistaa. Tapatat kaiken, mihin kosket. Se. Puhkasi minut. Kakaan kaikki. Tapa myyrä täällä ja tapa nasu. I'm sexy and I'm sexy. Kani hyvä. Kani tuosu. Vinkki sehän on kulrin kevätkutsu. En enää ikinä lainaa sinulle tuossani. Hei Nasu. Tein sen taas. Aika vittu. Annatko anteeksi? Saatana. On ollut paskalla ikuisuuden. Paskan sit hienon näyttämön puh.